Elikkä morjesta vaan kaikille ja tervetuloa videon pariin. Ja tässä videossa me pelattais, mikäs sun nimi olikaan? Vankku Gamerin kanssa. Eli se on tällä uusi kanava. Mä laitan linkin tähän alle. Sinne kanavalle. Ja moro hei. Moro. Moro. Hallo, hei. Päivää. Sillä on vähän ääni mennyt. Mulla lagaa ihan pikkasen. Joo, se pelaa peliläppäriä ja sillä vähän lagaa sitä. Tai sen netti on huono. Ei, kun mun netti lagaa. Niin mä sanoin, että sun netti on huono. Sun netti on huono. Joo, tänään varsinkin. Joo, me ollaan vähän väärässä mapissa. Mitä me pelataan muuten? Hän ei niinku legit pysty Joo, mä en pysty edittämään. Joo, mitä me pelataan? Vaikka battle. Ei kun reloadiin, okei. Eli me ollaan vähän väärässä mapissa, niin spawnataan sinne reloadiin nyt. Joo, nyt emme niin pelatkaan. Vihdoin. Kesti aika kauan toi aikamatka. Eiks toi aikamatkustus ookin aika ärsyttävää? Kesti vähän liian kauan. Jos kuulette mua, niin seuratkaa mun kanavaa. Joo, mä laitan linkin se edelleen sinne deskiin. Joo, mut jos mulla ei tuu pitkä aikaa videoita, niin sit se on vaan siitä, että Veitsi ei edit. Hessu Gamer. Ai ländäät mitä? Häh? Niin, mä en tiedä miksi mä ländäsin tänne. Niin kyllä mäkin oon täällä. Mä menen Homerin talolle. Ei tässä on joku, en mä meekään. Heti karkuun. Gamer. No? Haloo? Et muista sitten se, tai ei se oikeesti Hessu Gamerin katsojat, niin muistakaa, että jos mulla ei tuu pitkä aikaa video, niin pitää ladata uudestaan se mun videojuttu homma. Sä oot sanonut 2 kertaa jo. Joo, mulle. Niin, mut joo. Mutta se johtuu siitä, että mä en oo editoinut muutenkaan. Niin. Silleen se vaan menee. Mä näen vihun. Oh my god. No mitä? Täällä on joku maailman paras pora, missä se? Meitsi tulee apuun. Ai se on tää jätkä. Ei, tää on joku hyvä, mulla ei oo yhtään hyvä tästä. No niin, meitsi menee tappas. Hei, ota se. Mä otan tää. Häh? Eiku mä oon tyhmä. No niin. Missäs tää jätkä on? Missä se on? Mistä jätkä oikeastaan? Mä menen Homerin taloon. No. Simpsonien talon kyllä, että ei Homerin vaan. Tai kyllä se varmaan omistaa itsestään. Hei, mennään sohvalle. Onks tää edes Homerin talo? Mä hakkaan itteni alas. Joo, mut kyllä sit jatkossa tulee videoita, kun me saadaan se juttu toimii, eiks niin? Joo, ja sit mä editoin. Joo. Hessu Gamer on hyvä editoimaan. Häh? Niin joo. Gamer on aika hyvä editoimaan. Niin. Hei, tässä on tää sohva. Milloin tää tulee julki? Varmaan joskus huomenna. En mä tiedä milloin mä editoin. Äijällä juotavasi. Hei. Tästä voi saada kato hyvää. Tässä voi saada pikku thumbnailin tohon kuvaamista ne video näkyy. Niin. Tästä ei pääse pois. Pääsee sit. Mä en pysty tulee fui. No mä hakkaan se. Ei sitä voi. Pois, brosa. Pans Nappia. Mistä sä tulit siihen? Sit seuratkaa vielä meidän yhden kaverin kanavaa. Sellaista Nirde. Sekin on hyvä kanava. Joo, niin se ei tee videoita kyllä paljon, mutta kyllä te voitte. Ehkä se alkaa tekee videoista kaikki Jos se alkaa tehdä videoita, että me tilataan vaikka, että sillä tulee joku yli 100 tilaa, niin sit se varmaan aloittaa tekemään videoita, ehkä en mä tiedä. Niin, ja muistakaa sit myös seurata mun kanavaa. Koska mä aloitin YouTuben tänään, mulla on jo 6 seuraajaa. 6 seuraajaa? Niin vasta. Ai onks sulla, mistä sä sait? Joo, varmaan kavereita, joo ei mitään. Welcome to Vegas, baby. I'm gonna come on, baby.
Joo, mitä sä lauleskelet siellä? Vaan parhaat katsojat tietää mistä on jo. Mistä videosta. Hauskan pitää tietää. Hauskan pitää tietää mistä videosta on, eiks niin? Älä spoilaa sitä, mutta niin. Te saatte arvata kommenteissa. Siinä tulee ihan sairasta meininkiä. Joo, siitä tulee sairas. Se on vinkki. Teetkö? Mä menisin kuolla just äsken. Joo. Mä vihaan tätä. Welcome to Vegas, baby. I want you to come and pay me. Give me the money, give me diamonds, give me rubies, baby. Take me on that trip. I wanna go shopping. Get on your knees and beg me, please, to let you in me. Welcome to Vegas, baby. I wanna come and pay me. Miten se jatkukaan? En mä muista enää. Mä oon laulasta. Okei, mä oon ton kaveri, ton Hessu Gamerin. Mä käydään sama koulu. Ei, mitä vittu mä selitän? Mitä sä selität? Meikä pitää salakoulu. Jou, hei nyt, jou. Tästä pääs pois. Hei, anna hali. Niin siis jota. Anna hali, hei tuonta hali. Tuonta hali. Joo, oota. Mä lähden karkuun, moro! Eiks ollakin hullut källit? Eiks ollut hei? Eiks käynyt mulla källit? No ei sit. Toi äijä aika kova tyyppä. Niin, mä oon kattonut sen kaikki videot. Joo, tää on ihan true ihan katsoja. kaikki vielä. Hei. Pitää katsoa kaikki. Nyt katsomaan heti paikalla. Mut Sit sä oot mun paras katsoja, jos sä katsot kaikki. Tai en mä tiedä, onks joku mun kattonut kaikki. Hei, täältä tulee äijä! Oh no, mulla ei ollut tallennus päällä. Levi. Voi viit. On se oikeesti ollut källi. Uus källi. Mut mikä Leevi? Joo, se menee pois. Se menee pois, älä huoli. Hei, täällä on jätkä. Hei, tää riahuu moottorisahankaa. Täällä on lapsia. Hei, etkä voi riahua. Nämmeä. Täällä on nänniä. Ei kun mitä. Hei. Hei, Jes, jäi. mä vaan mä tapoin sen. Mä tapoit. Joo, tää tappoi se ihan häkkäli. Sä näytit siltä, että sä oot ihan hyössä, kun sä tapoitta. No niin, nyt lähti heti roastit. Mut kun mistä riehu moottorisahakaa? Täällä on lapsia, hei. Ei saa riehua moottorisahalla. Niin voi lentää mämmiä. Ja jätkä lentää taas. Täällä on bossi, mä ammuin sitä. Ai bossi, voi vit. Et sä oikeesti ampunut mitään bossia. Tuolla on äijä, mä ammuin sitä. Joo, tää on ihan lovi. Ai pöllintä tapo. Jes. Mä ammuin sitä. Hei, mä ammuin 4 tossa. Tossakin. Ota sä aseet, ota se toisen lootit. Aika paska. Hei, täällä on toinen. Otapas se. Aloit sen oikein paskaa. Ehkä vähän... Mä ehkä vähän niinku stiilasin. Hei, tää on mun onks täältä tää venaa? Ei täällä oo, voipas. Niin mun pitää ostaa tää uudestaan. Hei, mitä helkuttia? Okei, nyt tää kyllä sähköttää. Varo, älä mee. Karku. John Wick Sprite. Lagani. Mä en halua olla se syypää tähän nyt, että miksi me hävitti. Joo, ei kiitos. Hei, mä menen hakee supli. Oho, mitä mä oikein tein? Sille, että toisen kanavalla tulee porttivideo ja hauskaa sisältöä. Eiks niin? Hei, eiks niin? Ihan niinku superhauskaa. Ihan niinku superhauskaa. Te voitte, ette jaksatte katsoa ne. Niin, niistä tulee, kyllä mäkin aloitan ehkä hauskoja videoita. Niinku tästäkin tulee varmaan kuin ihan sekoiluvideo, kun mä vaan puhutaan jotain ihan randomia väliä. Moottorisaha riahuu ja tulee lapsi kostaa. Pädi! Hei, kato, mä voin kostaa tälle. Kato kun mä juoksen. Mämmiä. No, sori. Mut mä menen nyt tappaa nää kaikki.
Moottorisarja. Mikä mahtuu. Anna mä nyt tuun sinne, kun älä please mene yksin. Kyllä mä oon, se on parempi kuin sinä, hei. Nyt rauha. Okei, toi oli vähän, hei nyt se lähti ilmaan, toi oli vähän huonosti sanottuna, sori, mä annan anteeksi. No kyllä myönnä, sä oot ehkä vähän mua parempi. Okei, nyt rauha. Milloin toi on Mä kuulin, tullut että peliin takaa? Joo, Rocket Launcher, hei. Ei saa leikkiä, tässä on legendaarista, hei mulla ei saa leikkiä moottorisahalla. Niistä, miksi mua rännät? Ei! Joo, mun Siis mä tulin moottorisahalla boksia ja sit ammumaille päähän niinku, mitä helkuttia. Älä please kuole. Joo, mä kuolen. Älä bleed kuole. Josta Jami ei synny! Mä en synny. Mä oon syntymässä 9 kuukauteen, jätkä. Synny! Jee. Synny! Mä synnyin kyllä. Kuolin. Nyt pitää mennä nopea, ettei me Tämmönen tuu. poraustiimeitti. Ai poraustiimeitti. Ai mä oon poraa mukaan paljon. Mä menen niitten kimppuun. Mä oikeesti mä menen karkuun. Mä pelottaa. Mä pelottaa liikaa. Eiks mä otin tuossa tässä paljon? No niin, nyt lähdetään liahuun moottorisahan kanssa. Ei saa leikkiä moottorisahalla. Niistä voi lentää mämmiä. Ei voi. Sitä ampuu mua, mä kyllä Oho. Häh? Täällä on joku, mulla ei oo pumppulla ja haastaa nää. Se oli virhe. Ja eikä sieltä ilman pumppua. Siis miksi sä siinä nyt haastaa niitä? Sä tapoit se! Mitä? Full shield. Täällä oli full shieldit. Jes. Et. Ei varu, sieltä tulee takaa ne hyvät. Älä ammu! Lähetään pois. Mä lähden pois, mä oon karkuri. Maksaa! Oho. Nyt lähti väärin jauhot. Mun pitää imuroida mun Ai sun motto. On imurointi. Ui vit! Me oltiin kakkosi, mitä mä teen? seuraava peli. Ei mä nyt toista peliä kuvata. Ällainen aika. Noniin, kiitti kun katsoitte tämän videon ja nähdään seuraavan videon parissa. Moro.